Onko yleisövessojen käyttäminen vielä vuonna 2016 tabu? Lähdimme ottamaan selvää. Asioitko yleisissä WC-tiloissa? Asioin kyllä. Joskus. Joo, aika usein itse asiassa. En. Mitä mielestäsi yleisistä vessoista puuttuu? WC-paperia valitettavan usein. Laadukasta vessapaperia. No mun mielestä niistä puuttuu ensisijaisesti järjen käyttö, mutta mitähän niistä puuttuu? No mun mielestä vessa on silleen aika simppeli asia, että jos siellä on se pönttö ja paperi ja se vetää ja lukko ovessa, niin sit se niinku riittää. Siisteys. Valitsetko ennemmin maksullisen, hieman siistimmän vessan kuin ilmaisen WC-tilan? No en mä kyllä vessoista lähde maksamaan, että kyllä se ilmanen on se valinta. Kieltämättä joo. Ilmaisen. No ilmaisella meidän mieluusti, mutta bonus on tietty, jos on sekä ilmainen että siisti, mutta ehkä kaikkea ei voi saada.